kaikki ja tervetuloa minun kanavalle. Minun nimi on Roosa. Ja tänään minä olen tekemässä mekkoa. Minä olen jo pidemmän aikaa siis suunnitellut minun verkkokauppaa uusia tuotteita. Lähinnä ihania uusia korvakoruja. Ja minä sain semmoisen tosi vahvan vision, että minä haluan just tämmöisen mekon näihin tuotekuviin, mitä minä haluan näiden korvisten kanssa ottaa. Ja tässä minä olen nyt sitten tekemässä sitä mekkoa. Tai ainakin yritän tehdä sen mekon. Minä olen siis ollut nyt kipeänä. Niin sen takia mun ääni voi olla vielä vähän paineessa. Mutta tänä aamuna heräsin ja tuntui, että elämä vihdoin voittaa. Tunsin itseni taas ihmiseksi. Niin sain inspiraatiota nyt sitten tämän mekon tekemiseen. Ja tänään mulla on siis ajatuksena ainakin aloittaa tämän mekon tekeminen. Me eilen illalla tulostin ja leikkasin tämän kaavan. Ja mä ajattelin, että meidän aluksi vähän selitän, että mitä me on nyt tässä tekemässä. Mie siis en osta itselleni vaatteita todellakaan siis usein. Ja minusta tuntuu, että mie on jo vuosia käyttänyt niinku samoja vaatteita. Ja silloin kun mie käyn sitten vaatekaupoissa, niin tuntuu, että siellä ei niinku oo semmosia niinku minun tyylisiä vaatteita. Ja ainakin täällä päin Suomeen, missä mie asun, niin minusta tuntuu, että kaikissa kaupoissa on hirmu samannäköisiä vaatteita. Minun arkipukeutuminen on siis hyvin tavallista ja minä haluaisin tehdä siihen muutosta just tämmöisillä uniikeilla vaatteilla, koska minusta tuntuu, että arkipäivisin kun minä olen niin kuin töissä, minulla on työvaatteet, sitten minä tuun kotiin ja laitan olovaatteet päälle. Et siinä on niin kuin minun pukeutuminen. Sitten kun minä sit laittaudun, niin minä oikeasti panostan siihen, niin tuntuu, että siinä ei ole semmoista niinku välimaastoa, että se on niinku joko 0 tai sitten 100. Niin minä haluaisin tästä nyt vähän ehkä haastaa itseäni ja tehdä semmoisia uniikkeja vaatteita, mitä tulisi ehkä sit helpommin käytettyä, kun ne on itse tehty ja ne on just minulle sopivia. Niin sitten olisi helpompi siirtää myös siihen arkipukeutumiseen. Minä olen siis aina ollut innostunut jollakin tavalla ompelusta, mutta nyt jotenkin tuntuu korona-aikana, minä olen vaan niinku ihan päätä pahkaa innostunut tähän ompeluun. Että minä alkuun tein noita vaatteita minun koiralle, niin se oli hirmu hyvä harjoittelu. Opin siinä käyttämään ompelukonetta ja ymmärsin niinku kaavoja ja muuta tämmöistä. Niin nyt tunnen itseni tarpeeksi hyväksi, että voin tehdä myös itselleni vaatteita. Tein tuossa vähän aikaa sitten jo tämmöisen oranssin mekon. Ja kun minä sain tämän mekon valmiiksi, minulla oli ihan semmoinen olo, että I can do anything! Niin ajattelin, että tänä vuonna otan ihan tavoitteeksi, että teen itselleni enemmän vaatteita. Ja teen itselleni semmoisia vaatteita, mitä minä oikeasti haluan käyttää. Minun vaatemaku on ehkä siinä mielessä vähän omituinen, että minä siis tykkään tosi paljon tämmöisistä yksinkertaisista asioista ja minimalistisista asioista. Mutta minä sitten ihailen kaikkea muotiviikoilla ja muualla nähtyjä aivan ihania räikeitä, siis aivan överi juttuja. Niin minä rakastan niin kuin myös niitä. Niin kuten arvata saattaa, niin on vähän haastava löytää ainakaan semmoisia hyvin erikoisia vaatteita mistään kaupasta, kun olen ne jossain muotiviikon jostain paparazzikuvista nähnyt. Niin minä ajattelin, että tänä vuonna minä nyt teen itselleni tämmöisiä niin sanotusti erikoisia vaatteita, mitä minä en mistään löydä ja mitä minä haluaisin oikeasti itselleni ottaa omaan pukeutumiseeni, niin tässä olemme. Tähän mekkoon ja niin kuin kaikkiin muihinkin näihin minun vaateunelmiin on saanut inspiraatiota Pinterestistä. Et jotenkin viime aikoina minä olen ollut tosi inspiroitunut tämmöistä tosi niin kuin pöyheistä vaatteista, tosi tämmöistä ilmavista vaatteista ja varsinkin tämä mekko, mikä mulla nyt on tässä niin kuin visionani, niin on, että se olisi semmoinen niin kuin ilmava, mutta kuitenkin semmoinen runsas ja aivan upea tämmöinen niin kuin tosi uniikki luomus. Tuo oranssi mekko oli tehty Huppadingin Claire kaavan avulla, ja siinä oli jo semmoista niin kuin semmoista pöyheyttä. Mutta tässä mekosta minä haluan viiä sen pöyheyden niin kuin nextille levelille, että se olisi niin kuin vähän ehkä ilmavamman näköinen kuin tuo minun edellinen mekko, minkä minä tein. Minun visio olisi, että tässä olisi semmoiset pöyheet, ilmavat hihat ja sitten tämä alaosa olisi tämmöinen niinku levenevä. Ja meidän todellakaan siis on vielä niin taitava, että me osaisin tehdä niinku ihmisille vaatteita omista kaavoista, että en todellakaan osaa tehdä itselleni kaavoja. Me on siis tehnyt minun koiran vaatteille ihan omia kaavoja, mutta nämä ihmisten vaatteet on vielä minulle sen verran vieras juttu, että olen turvautunut muiden kaavoihin. Ostin tuolta Etsystä tämmöisen 10AMin ruffle dress kaavan, mitä minä olen ajatellut, että minä sovellan. Vähän ehkä otan vaikutteita siitä minun edellisestä mekosta, minkä minä tein, mutta tarkoitus olisi kuitenkin muuttaa tätä
kaavaa niin kuin minulle sopivaksi. Tämä video ei todellakaan ole siis tutoriaali. Minä olen vaan itse tosi innoissani tästä mekon tekemisestä tai vaatteiden tekemisestä ylipäätänsä. Niin ajattelin, että on hauskaa ottaa teidät sitten kanssa tähän projektiin mukaan. Tähän mekkoon tuli tämän kaavan mukaan siis napitus selkään. Mutta minä ajattelin, että minä teen sitä. Että minä sovellan sen verran, että teen niin kuin tästä yläosasta ihan yhteneväisen. Koska minä ostin tämmöistä resoria. Tämä resori on pääosin puuvillaa ja tämä on aika paksua. Ja tämä tosi hyvin venyy. Niin minä ajattelin, että minä tekisin sen niin kuin yläosan tästä venyvästä kankaasta, niin sitten se on niin kun mahdollista pukea päälle ilman tuota vetoketjua tai napitusta. Sitten mulla oli tosi hankala päättää siellä kangaskaupassa, että mitä mie haluan siihen niin kun mekko-osaan. Vaihtoehtoja on siis monia, mutta tähän miun visioon sopivia ei ollut niin montaa. Eli mä halusin tästä kuitenkin semmoisen ilmavan ja kevyen mekon, niin mulle suositeltiin semmoista tosi paksua kangasta, mikä kyllä pitäisi sen muodon tosi hyvin, että siihen tarkoitukseen se olisi ollut tosi hyvä. Mutta kun mä halusin tästä kuitenkin ehkä semmoisen niinku paitamaisemman, niin mä sitten päädyin valihtimaan tämmöistä 100% puuvillaa. Eli tää varmasti kans pitää muotoa, mutta tää on tosi kevyyttä, siis tosi ohutta. Ja mulla on tässä siis tätä puuvillaa semmonen 3 metriä. Ja mä ajattelin, kun tää resori on tämmönen paksumpi, ja niin kuin tekstuurilta erilainen, niin siitä tulisi vähän niin kuin mielenkiintoisempi siitä mekosta. Tässä kaavassa on siis vain yksi hameosa, tämmöinen pitempi. Mä ajattelin, että mie leikkaan tämän lyhyemmäksi ja teen sitten vielä toisen helmaosan tähän. Ja tekisin tämän helman vähän muotoon. Semmonen olisi minulla idea. Mutta ruvetaan leikkaamaan tuota kangasta, niin jos tämä mun visio nyt sitten konkretisoituisi. Tätä mekkoa varten niin mie myös lyhensin tän kaavan noita hihoja. Eli mie tein tähän omaan mekkooni aika paljon lyhyemmät hihat. Ja sitten tuossa mun inspiraatiokuvassa oli tuo hameosa tosiaan 2 osassa. Niin mie sitten tästä olemassa olevasta kaavasta niin muokkasin sitten tommosen 2-osaisen. No niin, mie nyt jotenkin sain hameosan mietittyä. Mie siis vähän sovesin tuosta mun edellisestä mekosta helmojen kaavaa, koska siinä se helma on 2 osassa. Eli tähän mä nyt tein tän yläosan. Ja sit se hameen ihan alin osa on tämä kokonaan. Ja mie nyt sit leikkaan tän vielä silleen, että mie saan taitettua tän, niin kun tän alaosan tonne alle sen ajaksi, että mie leikkaan tän ylemmän hameen osan. Tähän alimpaan hameosaan minä nyt sitten lisään kangasta niin kuin molemmille puolille tätä kaavaa, koska kun minä teen tänne tälleen 2 osassa tämän hameen, niin kun se rypytetään se kangas, niin sitä on hyvä olla tuossa alimmassa osassa enemmän, että siitä tulee niin kuin semmoinen alaspäin levenevä siitä hameesta eikä semmoinen tuubi. Tähän suunnitteluvaiheeseen menee yllättävän paljon ajatustyötä, mutta kyllä tästä varmasti tulee hyvä. Tämä resori oli ihan jännää leikata. Mie siis en ole ikinä tehnyt tämmöisestä resorista yhtään mitään, mutta mie siis leikkasin tästä tuon niin kuin tämän yläosan tämän etu- ja takapuoleen. Ja mie ajattelin, että mie myöhemmin sitten leikkaan tuohon tuon kauluksen. Että mulla jäi tätä just niin kuin sopiva palanen tätä resoria tähän. Ja tämä resori kun venyy näin paljon, niin mie ajattelin, että mitähän mie ajattelin. Mie ajattelin, että jos tämä on tässä, niin tähän venyy niin kuin joka suuntaan, että vetääkö se niinku se hameosa tätä sitten niinku alaspäin. Tää tässä onkin, kun soveltelee näitä ohjeita, niin sitten kun ei ole ehkä ihan ammattilainen tässä asiassa, niin sitten menee näiden asioiden niinku miettimiseen tosi pitkään, että no mites mie tän teen. Mut ehkä mie en tähän tee sisusosaa, että mie teen tän yläosan siis vaan tälleen yksin kertaisena tästä resorista ja toivon parasta. En oo ikinä ommellut tämmöstä näin niin kuin venyvää ja vahvaa resoria, niin tästä tulee kyllä ihan mielenkiintoista tästä ompelustakin. Aika hyvä. Eli mie tuolla saumurilla ensin yhdistin nämä palat ja nyt sitten ompelen ihan suoralla ompeleilla tuon sauman tuosta, niin se on sitten nätti.
koska tämä kangas oli aika ohutta, niin minä päätin sitten lisätä noihin hihoihin tuommoiset niinku ylimääräiset kangassuikaleet, että siihen saisi pikkusen niinku pöyheyttä tuohon olkapään kohdalle. Niin minä sitten otin tuota kangasta ja taitoin sen tolleen kaksinkertaiseksi ja ompelin sen sitten tuonne niinku nurjalle puolelle. Ja itse tykkään tehdä tämän rypyttämisen silleen, että minä ompelen tuollaisella pitkällä ompeleella kaksi tuommoista suoraa ommelta tuonne ton kankaan ommeltavaan reunaan. Ja sitten minä solmin näiden lankojen nuo päällis- ja aluslangat yhteen. Ja sitten tuolta toisesta päästä lähden vetämään sitten noista aluslangoista, mikä sitten kokoaa tuota kangasta tolleen röyhelöksi. Ja kun näitä röyhelöitä ommellaan, niin niitä ei päätellä niin kuin ompelukoneella, vaan ne tälleen käsiin laitetaan kiinni, niin saadaan sitten nämä röyhelöt vedettyä. Ja kun se röyhelö on sitten koottu, niin näiden kahden ompeleen välistä ommellaan lyhyemmällä ompeleella, mikä sitten kiinnittää sen röyhelön siihen toiseen kangaskappaleeseen. Ja lopuksi sitten nämä langat, mitä on käytetty tuohon röyhelön kokoamiseen, niin ne sitten vaan puretaan pois, että ei jää sitten tursottamaan ne langanpätkät sinne. Nämä hihat ei siis tietenkään ole vielä valmiit, mutta koen, että tein oikean päätöksen, kun lisäsin tuohon niin kuin tämän hihan yläosaan tuota kangasta, että se on vähän niin kuin semmoinen pöyheämpi. Tämä näyttää tällä hetkellä, tämä asuu tämmöiseltä tuomarin kaavulta. Minä toivon, että se ei näy loppujen lopuksi miltään tuomarin kaavulta. Mutta myös tämä on ihan kiva tämä etuosa tässä. Ja tästä alkaa sitten se hameet tuonne alaspäin. Minulla on siis tässä alla tämmöinen pitkähihainen ihonmyötäinen paita, että oli helppo tätä sovittaa ja sitten voin vähän katsoa, kun tässä oli jo valmiiksi tämmöinen korkea kaulus, että mitä tämä näyttäisi. Mutta mun mielestä tämä kyllä ehdottomasti kaipaa tämän korkean kauluksen ja minä halusin tehdä tähän vielä, niin kuin, vielä korkeamman, semmoisen oikein niin kuin, tosi korkean kauluksen. Ja minä luulen, että näistä hihoista tulee myös sopivan mittaiset, kun tähän tulee niin kuin, rypytys tähän hihan tänne alaosaankin ja sitten kun se kuminauhalla laitetaan, sen voi viettää vähän niin kuin ylöspäin, niin luulen, että tästä tulee hyvä. Tulisikohan siitä niin kuin tuo mittainen tuosta hihasta. Nyt tämä projekti jatkuu siis sillä, että mie teen tuommoisen samanlaisen rypytyksen tähän niin kuin hameosiin. Ja koska mie teen tämän hameen niin kuin kahdessa osassa, niin mie laitan tähän nyt ensin sen lyhemmän röyhelöosaan, rypytän ensin sen ja kiinnitän sen ja sitten rypytän ja kiinnitän sen alemman osan ja sitten vasta nämä sivusaumat ommellaan, niin nämä jää nämä hihat nyt tämmöisiksi vielä vähän aikaa, mutta minä olen aika tyytyväinen tähän mennessä, miltä tämä näyttää. Tämän hameosan röyhelöt minä sitten tein ihan samalla tavalla kuin tuossa aikaisemminkin. Ja tässä nyt on vaan enemmän kangasta, että tässä joutuu vähän enemmän sitten tuota kangasta niin kuin kokoamaan tuohon röyhelöksi. Tämän ekan hameosan ompelemisen jälkeen minä sitten sovittelin tätä ja tulin siihen tulokseen, että tuo aika pitkä tuo eka hameosa ja mittailin sitä siinä sitten. Ja päätin, että mie pistän sen paljon lyhemmäksi, että siitä tulee sitten jotenkin sopusuhtaisempi tuosta hameosasta. Niin tein sitten tämmöisen extempore-ratkaisun, että leikkasin vaan tuon hameosan sitten vähän lyhyemmäksi tuosta ylhäältä. Tässähän kävi nyt niin, että minä siis otin vain sakset ja leikkasin tämän keskiröyhelön lyhyemmäksi. Ja tässä kun tätä alempaa röyhelöä nyt sitten tässä kiinnittelin, niin se just ei riitä. Mutta minulla onneksi jäi yli tuota kangasta
niin mietin tähän tämmöisen lisuke palasen tätä röyhellöä, että se ei ihan riittänyt niin kuin ympäri asti, kun minä nyt päätin sen tehdä tälleen vähän hankalamman kautta. Mutta tulin siihen tulokseen, että tämä oli helpompi kiinnittää tämä aliröyhelö, kun tämä oli niin kuin tämä sivusauma ommeltu tästä ylemmästä röyhelöstä. Näihin röyhelöihin menee siis ihan älyttömästi tätä kangasta. Ja minä aina onnistun liian vähän ottamaan tuota kangasta, mutta onneksi minulla sitä vielä on tuossa, niin ei mitään hätää. Tästähän tuli ihan siis yllättävän hyvä. Mie siis äsken sovitin tätä jo, mutta en vielä paljasta teille, että minkä näköinen tää on. Koska nyt mun pitää enää sitten viimeistelyjä tehdä tälle mekolle. Eli nämä hihat pitää viimeistellä. Sitten pitää vielä purkaa noiden röyhelyjen tekemiseen käytetyt nuo langat täältä pois. Ja helma pitää vielä huolitella ja sitten tehdä tämä kaulus vielä tähän, niin sitten taas niinku valmis. Siis mä oon jo niin rakastunut tähän. Nyt tää näyttää vaan tämmöseltä roskasakilta, mutta trust me, se on tosi hieno. Ja tossa kun ompelin tätä alinta röyhelöä tähän, niin tuli vähän semmonen olo, että oh my god, että mitä minä oon luonut, että tää lähtee kohta elämään. Kun tätä kangasta oli niin paljon, niin tää näytti ihan joltain otukselta. Mutta siitä tuli ihan yllättävän hyvää. Tämän hameen helman mie sitten viimeistelin ihan vaan ensin saumurilla ja sit mie silitin sen tonne sisäpuolelle tolleen taitettuna ja ompelin sen sitten paikalleen ompelukoneella. Ja näihin hihoihin mie ompelin sitten tommosen kuminauhan. Eli ihan samalla tavalla saumurilla ensin viimeistelin tuon hihan ton helman. Mikä se nyt on? Ja sit mie ompelin tolle kuminauholle tommosen tunnelin tuonne ja hakaneulolla sitten pujottelin ton kuminauhan. Pujottamisen jälkeen mie sitten ompelin ton kuminauhan yhteen ja sitten vielä suljin sen kuminauhan tuon tunnelin lopuksi, että se ei sitten näy sieltä kankaan alta. Tähän kaulukseen mulla jäi siis just sopivan verran tätä kangasta, että jos tätä olisi ollut yhtään vähemmän, niin siitä kauluksesta olisi tullut jotenkin tosi oudon näköinen, mutta onneksi mulla oli tätä just sopivasti tätä resoria. Mie siis leikkasin tästä kankaasta ihan vaan tuommoisen pitkulan tuota kangasta ja sitten ompelin sen tuolla saumurilla sitten yhteen. Sitten mie kiinnitin tämän kauluksen tuohon kaulaukkoon. Ja koska tämä resori on tämmöistä tosi venyvää, niin tässä piti olla tosi tarkkana, että se ei lähde niinku kierteelle tai silleen huonosti kiinnity tuohon kaulaaukkoon. Niin tässä sai aika monta nuppineulaa käyttää, mutta lopputuloksesta tuli mun mielestä tosi kiva. Tämmönen tästä nyt tuli. Minä olen siis ihan super tyytyväinen, että minä pystyin tekemään tämän ihan itse. Tähän meni kyllä siis kaikki se kangas, mitä minä olin tähän mekkoon ostanut. Eli tähän hujahti se 3 metriä tätä kangasta. Ja en voisi kyllä olla tyytyväisempi. Ja tämä kangas on kyllä tosi ohut, että jos tekisin tämän mekon uudestaan, niin tekisin ehkä ihan pikkusen paksummasta kankaasta, jolloin sitä ei tarvitsisi ihan niin paljon, kun tekee noita rypytyksiä esimerkiksi. Kun on tämmönen ohut kangas, niin sitä pitää olla aika paljon sitä kangasta, että se näyttää niinku tältä. Mut sit jos olisi semmonen pikkusen paksumpi kangas, niin sitä ei tarvitsisi niin paljon, että siitä saisi tämän saman vaikutelman, tämmösen niinku muhkean vaikutelman. Mut siis on kyllä tosi tyytyväinen tähän mekkoon, että tää on tosi ilmava ja tosi kevyt. Että just semmonen niinku helle säitten mekko. Minulla ei ainakaan tuu olemaan kuuma. Tästä mekosta tuli ehkä niinku ihan pikkusen liian lyhyt, mitä me oli alun perin ajatellut. Kun me tosiaan lyhensin tätä hameosaa, niin kuin tätä ylintä röyhelöä, niin se tietysti sit vaikutti tämän mekon pituuteen. Niin mä olisin ehkä halunnut tästä semmoisen 50 senttiä pitemmän, mutta tämä ei kyllä todellakaan ole mitenkään niin kuin liian lyhyt. Että tämä on ehdottomasti niin kuin ihan käytettävä mekko.
mutta tämmönen niin kuin minun mieltymys olisi, että se olisi pikkusen pitempi. Mutta en pysty kyllä valittamaan, mutta tämä on muuten niin ihana tämä mekko. Ja jos tekisin tämän mekon nyt uudestaan, niin lisäisin tähän ehdottomasti taskut. Koska tämä on niin runsas tämä hameosa, niin tämä siis ihan niinku huutaa taskuja. Mutta tämän mekon kanssa kyllä käypi tosi monenlaiset laukut, niin tämä taskuasia nyt ei ole mikään maata kaatava. Mutta pieni parannus, jos tekisin tämän uudestaan. Otin tämän nyt minun mikin tähän käteen, niin älkää ihmetelkö. Mutta haluan vaan näyttää, että miten siis ihanasti tämä mekko liikkuu. Tai jotenkin niin, niin semmoinen pilviunelma tämä mekko. Minulla vaan pyörii mielessä kaikkia tilanteita, että missä minä voisin tätä käyttää. Mutta kyllä, kesäjuhlat ja festarit on nyt pelastettu. Ja tämän kauluksen jätin tuosta yläreunasta siis ihan viimeistelemättä. Minusta jotenkin ihan hauskan näköinen, kun se on tuommoinen pikkusen hapsunen. Ja tämä neulos, kun ei lähde kuitenkaan purkautumaan, niin se voi ihan hyvin olla niin kuin tolleen viimeistelemättömänä. Minä niin jotenkin rakastan, että miten tämä mekko liikkuu. Tämä käypi näihin korviksiin tosi hyvin, mille minä olin tämän mekon alun perin ajatellut. Kiitos sinulle ihan älyttömästi, että olit tänään minun mukana. Tämä oli ihan super hauska video tehdä. Ja kommentoi ihmiset tuonne alas, että mitä sinä olet tästä minun mekosta mieltä. Ja myönnähän sitten minun seuraavalla videolla. Moi!